Näin sä haet ja saat duunipaikan. Tai ainakin parannat merkittävästi mahdollisuuksiasi. Tiedätkö, maailma ja LinkedIn on täynnä kaikenlaisia rekryasiantuntijoita, jotka päivät pitkät kertoo siitä, miten CV pitää putsata siihen muotoon, että joku Big Four tai joku vastaava ottaa sen vastaan ja sun mahdollisuudet paranee. Ja onhan ne varmaan ihan hyviä vinkkejä. Kyllähän sieltä löytyy varmaan ihan hyötynäkulmasta ihan relevanttejakin vinkkejä ja neuvoja, mutta pahoittelut etukäteen, jos nyt loukkaan jotain ammattikuntaa. Työelämä perustuu kuitenkin outputtiin, eli sun ulosantiin. Sä luot arvoa, jota joku tarvii. Ja miksi tämä lainalaisuus ei päteisi myös sitten työnhakuun? Miksi työnhaku pitää olla dokumentti, jossa sä kerrot, mitä sä osaat, mutta et näytä, mitä sä osaat? Miksi työhakemuksen pitäisi olla kosmeettinen, eikä arvoa luova? No ei sen pidäkään. Ainoa asia, millä on loppupeleissä merkitystä, tietenkin huomioon ottaen, että sä oot jonkinlainen culture fit, niin sanotusti, niin ainoa millä on arvoa ja merkitystä on sen, miten sä tuot arvoa sille yritykselle, jonne sä haet. Ja mä veikkaan, että suurin osa ainakin yrittäjistä, jotka toimii rajatulla markkinoilla ja resursseilla, mieluummin antaa duunin henkilölle, joka osoittaa, että hän tuottaa arvoa, kuin että hänellä olisi täydellinen CV. Kun mä hain mun viimeisen duunipaikkaan, niin mä tein sen samalla tavalla, millä minä yrittäjänä haluaisin kokea sen. Mä hain lentoteollisuuteen, koko Systemsille, ja mä tein sen tavalla, jolla mä näytin, että tämä on se arvo, minkä mä tuon teille. Ensinnäkin, mä en ollut aiemmin missään yhteydessä lentoteollisuuteen, muuta kattonut Air Crash Investigation-videoita jostain YouTubesta. Joten mä kysyin mun verkostolta, että onko jollain asiantuntijoita, jotka tuntee, miten tämä teollisuus toimii. Sain sitten kontaktin kautta yhteyteen ja pystytin sitten Teamsin hänen kanssaan. Me juteltiin puoli tuntia, 45 minuuttia, hän kertoi mulle, miten tämä toimii. Sen jälkeen mä menin katsomaan tämän yrityksen koko Systemsin sivut. Mä analysoin, mitä sieltä puuttuu, miten asioita voisi parantaa, ja mä laadin sen pohjalta sitten 10-sivuisen suunnilleen slide deckin, niin mä lähetin, että nämä on tämmöisiä osa-alueita, mitä voitaisiin miettiä, esimerkiksi justiin account-based marketingiin. Mutta jotta mä näyttäisin sitten, että minä olisin sopiva markkinointijohtaja, niin mä haluaisin näyttää, että minkälaista heidän esimerkiksi visuaalinen output voisi olla. Joten mä soitin mun kuvaajaystävälle, sanoin, että nyt on aika call in a favor, että jos me ländetään tää case, niin luultavasti sillä tulee myös hänelle sitten lisää tekemistä. Kirjoitin käsikirjoituksen perustuen siitä, mitä mä tiesin teollisuudesta. Lähdettiin lentokentälle ja kuvattiin siellä semmonen minuutin mainosvideo, jolla mä sitten pystyin näyttämään, että tällaista laatua saa kun tekee minun kanssa. Ei siinä kauaa kestänyt, kun mä laitoin sekä sen slide deckin sekä sen videon sit näille, että ne soitti ja mä pääsin sit sinne töihin. Ja koska suurin osa työhakijoista hakee moneen yritykseen semmoisella kevyellä hakemuksella tai ChatGPT:llä tai millä ne on tehty, niin sä häviät sinne sekaan. Jos sä oot kova tekijä, niin miettien sitä, että kaikki muut laittaa ainoastaan sen CV:n, niin on helppo erottautua, koska 99% tekee sen helposti. Ja se on helppo erottautua siten, että sä näytät, mitä sä osaat. Show, don't tell. Näytä sun taidot konkreettisesti. Jos niillä on verkkosivut, joita sä tiedät, että ne kaipaa faceliftiä, niin ota screenshotteja, kerro mitä sä tekisit sen, näytä se arvo, minkä sä tuot niille. Opiskele se business. Ja jos sä oikeasti haluat jonnekin, niin älä lähetä 100 CVtä joka paikkaan, vaan hae sinne se arvolla. Ja todennäköisyys, että sä saat sen paikan, on juuri kasvanut eksponentiaalisesti. Mieti itse rekrytointinäkökulmasta. Sulla on kasa CVitä. Kaikki sanoo samaa. Minä olen proaktiivinen tiimipelaaja ja niin edelleen. Ja sitten yhtäkkiä siellä on joku, joka on tehnyt analyysin firmasta. Älä tee sitä ChatGPT:llä ainakaan niin täysin, vaan käytä sitä ehkä hyödyksi. Mutta tee se henkilökohtaisella touchilla, näytä, että sä ymmärrät miten tekee ja näytä sun ehdotukset. Jengi luulee, että informaation tavallaan haaliminen itselleen ja ei sen jakamista olisi jotenkin positiivinen asia. Ei. Näytä niille, vaikka ne ottais sitten sun planin ja tekis ne muutokset ilman, että palkkais sua, niin so what? Mutta ei se ole todennäköistä. Informaatio ei ole ikinä haitaksi.
Ja jos et saa sitä, niin sä opit kuitenkin jostain teollisuudesta jotain, mitä sä hyödyt sitten ehkä seuraavassa. Enkä myöskään sano, että sun tarvii tehdä mainosvideota, tai niin kuin minä tein, vaan keksi se tapa erottautua, koska 99% ei erottaudu. Ja todennäköisyys, että saat sen duunin, on todella korkea. Fiksut ihmiset ymmärtävät sun arvon, se on aivan varma. Joten älä odota passiivisena, että sun unelmatyö yhtäkkiä tarjoutuisi sinulle jostain taivaalta tai yksittäisen CVn perusteella. Hae se.